Uudis puhtin kirjallisuoda kohdaja nähtäfaalaltahti. Katja nuoreirumaana mai Elle-Maria Vash-läcälän ja oda äiki saami kirjallisuoda klassikka. Rumaana vatsui erinomaistua perustuumi, kun ilmai osamlutsede käksilyje kuudas. Täällä kolmlujen jäljiä ei manga, ilma kirji fast odasit. Kirjallisuoda professor Harald Gaski läsa astan kirjechallin Elle-Maria Vashai. Elle-Maria Vash, tälle kolmlujen jäljiä äiki tässä, kun Katja kirji vaskerte ilma ja tälle odasi fast tieddiluvumen. Muuta tuutu mielessä. Tällä hui imaas mankka lähti, kun tällä nuon mun ollut myös jo vajaltahten den kirji ja tänne prosessa tälle, kun mun alkin den challi. Mutta mun lihka muistu huvan juohkiakin, kun skoulahallikit ollut nuoret ringi ja sille challi, men sikälik challi den kirji birra ja det saadi tiedoit SMS, että saatanko vehki. Mutta tällä tahpuun juohkiakin ja manjumus kolmolehiakin. Just. Det on kuitenkin tuotosta just tuossa, että saamme kirjallisuutta keutuu. Nu lohkojuva. No, rukuilemme mun mielestä nu ja tämä ei mun maifuaman lähtellä halletaan ja pohti takar kouluun. Mä häiriikkinästi juva kouluttaa saami koulun. Tämä on ja toppa huipuastavalla paikkiin. Toppa ringi ja järjestän kirjipirra ja mun laaven teitä kähtseli lohkaa, että tällä hullu kirjimälle manjil challijuun ja että kähtseli heikko häärä alki lohkat. Mutta nyhkä mun vette mehti muhti välti ja lohki, kun että inaapu lohka hei mun kilve. Vihko odun muhtimin vähän tolkan. Mä oon hierät, että leo nu että väldet den muitelus och tuohtaan että voi oinkodan että tällä fiktionotekst. Joo, tää näitikö nuoret kan siskerille hohpan teille kirjallisuuden hohpuskoulas, mutta antakal tällä vi holu jäädä tänne maas mun fam ainten challi ja vähän valtopersoner pirra että mun saatan vähän chilikte tikkar kalchaldaga joo. Mutta tämä ilma saada nu amma. Tällä mai vähäs mun intiä kalka mulla ka sooma voi vaivi että muhtamille jokta mekin oftein ustipin johka mennä kafeas. Det borde muhtun olma ja lohka Elle-Maria välle puoli mun päässä tunnia mä hatsi mun johki tiessä mä den kirji pidä lohkotussa. Det kun lyhtyi piippal. Att joo mun lohka näin johki päällä tässä. Lohka että tiedäkö että sonle iskan tälle kun on oru hintenat. Tällä ei läänti tekkä nämä hulumutoppe. Tälle tuohtamaita nyt challan. Just. Ja shatti mun jo teko vähän vaivi, kun mun orun halli tämän teko poukustakan tahkahtan. Mulla on kannattaa hiljat tälle tikta hiljat ala, mun on tuossa challan takkare tälle tikten. No maitonne kielistan, eikö ole tuohta maitonne challan. Jouduin mästä teko pehtähällä, ja tässä shatti mun jo vähän vaivi, kun mun on tänne juttasanalo, että olmuskalka vähän arvusa teke lohtikin hi alkteikon oktikin ja unohasat ja mutta musi lihku susti mikä jo iden alki muisteli että muhtlee että ohki kadana jo tifta takalla tifta tan sun kal tiehtä mutta rumaana tästä on kaksi vähän tuohta vuotta. Joo. Tällä hui melkein vois kuulla kun tietälle tätä ilma käksilöi kuudaa se tietälle teostelle leidä käksilöi. Joo, ei luoppukäytön, että aina ollut lohki kirjallisuutta ja että millä challon tällä tuot. Joo, tällä sihki sooma ja meitä ei ole vähän iimasko että nuuta kun tarvanan tienne Katja tämän kirja. Mun on ollut kirji challa manjit. Nuoret kirji ja ollut aiki koutilisaasit. Mutta ei ole, että sillä lohkan teki, mun lävin järjellä, että den lohkan juo, mutta kun sikälikin analyseeri, että se väljihtiin tuon kirji.
Ja kun mutta tämän leikillä vuostas nuoraikirji Jimi ilma saamekirji ja sitä on kyllä fattaakin var lätt jo dalle ja tämän ofta kyllä saadaan på det väl gärna kaikki kuitenkin tällä tuottavuuden komissio mikä oli tutkaa tämän internaatta jäljimä ja tämän internaatta jäljin han leikki välle det on välle tässä positiona du kirjiska kun kyllä tai tuolle pääsit hän iäs sulli. Joo. Kun tuolle huodun internaatta. Joo, ja mun jahkankin just det internaatta ällin. Tällä alle saamalagan saamelachi johki kouluskella horron da touti helstetin tahpahusen ja mun aina kerran kun on loukatan tuohta vuotta komissiona mitä alkaa toppele kuulostalla tälle just det internaatta ällin mä saa olluka pisani että man ollulla tuolla chuotsan ollut mun jako tusta halkes mihtan birra. Joo, eikö mun on ja mun olen välden muhtun tai työkkällä antologia just tämän yössä miljää tämän internaattialli mä pidin ja olemukan toivotelle että tälle ollesta kirjille tämän pidin lyfti ääli että lääneslohkaa ja teos no nuon antologia kallikä toimakin että ääli lohkaa tämän originaali olles kirji mutta tiedä kuitenkin kämään ja teivä äikki vuonna tälle. Joo. Tällä hui puolella housta lähti, kun just munnen vaihkuhan tässä, että nuoret killi lohka ja että joka lääke keäsuha siinä lohka saamen kielille mun juttasin tänne, että se soitte ämpomih lohka herää kirjit. Että lohkan, kun mun näistä lääke täällä alkaa palla, kun nuolulle tässä sosiaali media ja nuorahoululle tieppä, että saamenkin lohkaan tätä kun paatsalle, että tällä englanniskielellä täällä on ollut mi vaihtaa, että kommuniseeri englanniskielellä ja tämä saamenkielellä luopalops minä ikki manjil paatsa huppaan kielen. Tälle muslimasta, että aina vähän ballan. No, tämä on vähän paradoksi, että on leihallan kielellä ja että missä on den jälmäläiskulttuuri huikuuttaisi, mutta jälleen ainakaan säikkeen challin kielisesti, mutta det on lihketit saamen kielellä fast det mahtsamme että hallojuvu, mutta uhtsan hallojuvu. Joo. Tällä on nyt tuohta ja mun kallen läävänäällä hui häästeli, kun mun tauttan, että mun atsun aina nuorei kun oktavuoda, just tämän kirjisiivas, kun valda oktavuoda ja muisteli sille lohkaan ja tälle muhtun lohkia, että muu jään, niin muu ahtsille tämän lohkan ja muhtun vältäneen, että muu ahkuja adjalle lohkan tänjelle sitten muu lohkan. Ja mun atsun tiekkupokset, että maittai väylösvuoda sikide, teko touttusmahti herää kirji, maittai saami kirjallisvuodessa, että alle piisaan tuossa diessä, mutta kähtselle, kun ei ole halkan lohkaa kirjallisvuoda lohki, tuon ja tuon kirji. Mutta no muu leidelle kun ilma ja kirji, kun tällä ei hui jasko ja solta saamme kirjallisuuden pidä ja te puhuti kätkiä ja sotti hirma saasta. Ja tuonne oli kyllä nuorta challi äsken. Joo, mä olen aina noa, mulla että tohtan lekki jo saa lähtistä lekki challan kirji ja se mihki ja munke Jon Tryggve muu autjuhuja. Tällä mulla lekin saamen kielellä lohkaa, mutta jos tällä loppe tromsas ja shottai, että mun saa ollut lämmäs huidekar, mun on liikun challi, ja loppe nuorei skoulassa. Takkas teille, mun liikun huijolu challi. Ja mun jutsin tähän ilmihki vaaralla, että kirjaan muistaa tänään pohta ja lohkitan ja jaskuta. Ja det shottai takkar saa ja ringi ja mun jutsin mun eikö aikipäis challi klassissa. Mä olin nuo. Ei mun tiedä, että mun kollegin tänne opanasinkin haltasi, että täällä jäipäs aamas mairi, mun idea, että alkifakstaka ies, teko muisteli manne munin challan. Ja tällä nuudalla munen kollen parasta, kun te mun saattan lohkaa, että munin challan den kirji ja te mun sille se härä, että manna maijata hällä toppi, ja tahki lohkaa, tanta lohkaa, ja tahki lohkaa, läpäri nuu. Mutta tällä orui mun veristin mästä teko chilikin hälkin mannemonen, aakkas tällä mannemonen challan. Tää oli vähän vattis. Mutta no on både lihkus jotke kuitenkin, että tällä saldan oli olu challassa ja tässä mangna mai rumaana, nuora kirji, mänä kirji ja koseriat jävä.
Joo, tällä mä vähän samaa tehdä, että täällä mun ei valtana ole vaikea Facebookissa koseiden huijulu musta lohki ja tällä huisuat. Mun atsin saada, että rohtulotte tiedoita saadi, että tiedä saumainen. Tällä huisuat, tässä niin mofti tahto holomit. Ja nubbille tahto, kun naamuha maanaikin, ja mun en challan tien koulamaten maailmi lahkimus olmus ja maailmi jaalumus ahku ja maailmi arkimus. Ahku maailmi jaalumus maanna nuudalle. Ja no sama kuin maanat. Muhtumin kostelta vainnan rampuudesta he kostelta vaan. Me lohket tuolle takkille challan tämän maailmi lahkimus olom. Tänne maanaita hiljattaa challi jopa tehdäläskellä kirjiin. Totuus lohke, Tämä voidaan huisuatsa, että tämä ei perus, tällä muistelusmusiikille tehdälämä. Siellä mun mielestä hui sama. Nuuhan tällä teos kolksi, että muistelusta liian. Tämä on eikä kyllä teosilla nuu, että saadaan hieno tätä challi, että tällä ottaa kiikolikä oinu ja kämpirä piäkkää. Mutta det är så mycket har mycket jobb då man gör det. Mutta mun juttu jos mä mähtsäis vähän tämän kättiä ja ton ammat hittaskin ton ahku kun ton mä challan ahkui pirra ja mä tämän kättiä kirjassa on liätä ahku hui tähäläs figuura just kättiä ei ton tuoria. Ja smihte kun den pirra algedellu kun challatan että saamisle nuuvailla jutussa tämä on näslet mä väsitän. No, mutta tiedä jämpötä että aipase mikä komusi lähä kulemas. Tälle kapsekalle ja manot tähänkin mun hui aika jaamiga. No että musilla nuolu muistutan ahkus mutta mussa jogalakan tekkar kun mun oinen era mä heillä muuta biologalla sähkö mutta takkar bara sitten niissä on että man ottipassa että tänne saamikulttuurissa ja tämän saami lääkimis. Että tämä lekki outakovan tien lääkkeitä niin mun rahkrin tien kirjistäkär ahku. Ja. Just näin jos on liäduille hui ottipassa ja takkar. Joo. Kenties kattia viehkä aloita. Joo. Ja mun kaloinnan että tänäikki maanaina saami maanaina että lää en vuodeliikkusko että ahku lää ja äijä että tällä merksahti ollut ja tällä arvusan no juvun ja mun mielestä perrelääket. Joo. No just mä spieksten vääperitän kidji ser mutta just det är vuodessa håller mig position något kun mä jälle ne jätetään kuulu johtaminen. Ältetään liippu mä ihan muudu myös työimädessä missä on lemahka saametiikkissä vuodessa räddi ja diäkkärä mutta no orruko saamedosmahka puolestahtuvan jäädä alkualmoi jäktyi. Nimen arvuus vuodas olmoi. No ei mun kanssa sähte lohkahahti mun mielestä länuu. Onko nassinkin tehty saame politiikki, jos mun jutuosta chintatja, mun mielestä lämmäi vähän tiehahti, missä kolma saametikki, ne unnan saamella. Mun mielestä kalkkasi okta saametikki. Ja mun mielestä kalkkasi mä ihahti, että vuodessa ollut meillä sakki saama kuin nuoreide. Että kalkkasi läht nuu. Mutta ei mun tiedä, mun on vähän spähtalla napana sinkin saame politiikassa, kun on ollut juovumaten tehoarja maailmi, malli ja minstari, että missä shaddan nuku, millä me juttaisi. No ja tämän leduilla ei kyllä vähän maita kättiä kirjassa, että hän lää mäldöitä politiikalla tvähkimiä mutta ei taske ersollt stepialli oudan, det hillat och Anders Larsson behöver gå ta shadda politiker att man naips är det grej. Ja. Det är just någon nu är det att någon Dave Jola kuitenkin kaikki vuonnadan ja kirjin ja då på näsmödan dellen ja saastalla me satt että se on lukusta Dave Challita kami masolmo perustet. Kun tiedä, että mun inne, että oba nassinkin mun aikis, no kuhkokolen jallan kiinni. Mun siitä tiedämässä nuu kohtaisi, että nuu on luka kaikki lohka ja mun kalkka nuu
vauti hietsen. Mun silti voi. Ja mun halinen huuja mun halin oi. No siis ja mun juttasin tietysti laakatussa paikkiin mun muuttuminen on vedetty kuin vähän juokasais ja touttusin taktiikkiin. Jihtu naaputus jo naad veitoppi miestä maantikis. Mutta mun sille tiedä, että mun juttasin tänä että ollut mutta tänäkin tällä nuollu tiehtu lihkadi kirjippi tätä kaunui tiedu juoksaisa että tähke haali lohka että haaluhi kaunet ja tätä ollut että vaan hokta vuotta ja jäärähit ja vielä mun mielestä personalla shokta vuotta lohki kun tällä tamun alan hojarvus Nej, ja nubbihan leda että tuonne haalo olemulle lohkille räämiön tuota kehpa älkeskielö kielellä liekkuvaasitin parikaan tanoille että kalikä ja älkki lohka. Joo, tämä on kallen jo mästä alkureis kun mun ainandan ja oin tälle jo että muussa ollut saa lähtsä raahta vikkasi lohkaten saamen kielellä mutta lohkelle nu vaattis tälle nu kuksaan ja nu kuksälkkaga ja mun juttasin että teina verti joita parakat. Ja tein mukallan huitihtu mielellä että parakana että kähtselit alehki challit. Nej, muistan muhtureita ei koseri on vai tässä läpi mai vähän pilkki että juoda sääni muistan että kun sistis tuolla jollekin tuolla sistis. Ja. Mutta tuolla ei naaptussa säävikilli challi mun ääni. Joo, mun kalleikko mai huijolu tänä just det koseri ja den suorakai mun liikun hui puuris ja musta hui teka routa kovat että suoma kirje challi tahte Mikael Niemi ja tahte Arto joo Kasoliin joo niin ei teki mun liikun ja tähän mun just det kirje lähnu suhts lohka no välillä oktokyttele kollektiv salmord taarukilli jorkaluvun tällä no här var jag puhuu kirje tällä just det genre massa mun liikun att tässä tällä tuotta vuotta mi covid och huidekkar image lääkimeltä nu får gå on lätt gå att många koserier att han lätt värden och ilbussen skelmusse minne saamme servoda mutta det kirje on kyllä hui tuoda smahkel maittedan kattiasta koska vuotta dalon ja patrolomoi koskas muuta kommenterio edelle tänä ikkä go ilma ja kirje merkka so voi goda haalenka no hui unnan tali hui unnan tampirta lei hui ollu tämä ei mun muistan kun mun täällä kähtsellä muistasista tällä kuksaikin mannan tällä olu tjahti kolakan jauri tämän rajissa mutta tällä ei tiedä että olu mitä tällä ei juotsen että tämä internaata elin että muhtun tuosta tämän pitää challit kun tällä ei hui ollu kohteppe min koulusta tai häälitä nuolu teko muistelit mun vaivisissa leamasta. Tämä vikide ennen kuin chiakadistan ja oli teko uksarahpa semmoinen että muina sisät huomaten pidän mun on huijollut vaikka vaivissa että muhtun haalikke sahte lohko sahte me däivä se on kyllä haalia huomaten internaatialli mä pirra mun muista mun pauti voi noktikin toko on mai vaikka ei pohta muhtun puoras olmolusa ja mun juttasin tiedä mun kaleikon puolikin heille mihki takara almollas mutta se on näitä kirje suu leiku maana voi maana ei mun muista sihkari tälle lohkan tässä no sitten kirje ja tahkuli lohkan son haalida teina challin täivä hiko son lyfty veilös ja sille naltis työspiile ja kuorta ja jäädä sahta mun tokku puolikin ja mun puolikin tokko ja taas ei nuu vai viikota muisti tänne son ei orron internahtas ja tälle ja takkar huidakar luovuisiin päässä suusausta lääkke, koska on päässä ei viimmat huomaatan piirtää mille lämmäs ja sanna killen vaivi ja ofta greinnahte. Mun vaivi suus lämmäs tälle, kun tälle on myös mille joudun internaatassa olujakin.
Kyllä tiedä, kyllä huimellakin tuossa muistelus, kun tuossa, että mä käyn arvoa saamme täyttäris liian saamme servodosta, että se on käy servodosta psykologa saamme. Mua toutui. No, tämä on just tällä alkus lei tuoda, niin että ei hui ollut tekkar oktovuoda maivun odjunahte. Oli just niin, ja te on muhtunut, niin tietysti mihän karrasi vaasa husa, kun tämä ei muun naamuhan, ja tämä ei mun tiedä, ja ei muhtun lääke huilossa kulla mankassa historia, kun hänellekin muisteli, mussille pinnituun ja kipsituun, ja joo. Kättiä tiedä kyllä jällään tumelta ollessa. Tätä leetuu mennä. Joo, tällä. Mun kähtselän kalle teko siriti fokus oli häräkin ja maimunen jäällä, mutta ei mun liikstuu vannun puolesta. Mutta tätä vähän mielenkiin, kun tätä nuku onkin muistelen, että sen rastia tai puolvaa ja että vuodessa huolimukkeen välde hohtuvuodet ja semmä sain nuoraa skolan näihin että tämä ei hui imas. Tämä ei että tällekin hui ollut raavis puuris raavasnuman ollut mahalkus lohkitankin ja mahte valtoktavuodet ja alkus tällekin unnan nuorat. Tällä mani haikki äsken että nuorella halkana valti hoktavuodet kun tässä vaihtaa niin että kirjalle suhta lämpupahtan skoleida. No mutta ne tälle paikalla on opanastieden nuora i roman. Ei mun kolinen smekta tänä itsekin. Tällä ei päädä mun challen. Sama kuin taiktaa rahkata maalle kovaa. Ja tällä aipspritja rahkata tämän kovaa ja pitää maija. Tällä lähdössä ja kirjalle suhta tutki, kelle mange kaunat että tästä nuora i roman. No mun ei ole tietenkin tuohta voisi kosta puhulia. No ja mutta tämä on kyllä välillä komplimangi tätä nuoraa. Kun tässä on tuon perusta, kun adjun nuoraa lohkaa ja perusta saamme. Mä en tällä, liekko tällä tällimin väitä oda, mä se sähti. No tämä on mun tjaalaan tällä kooseriet op Facebookista, että mun käyvä näikki. Muutilla mun siitä tänne teko erää tässä, ja mun on aika nämppu tudju, ja aina tänä tälle mä houts vastaus, mistä saami tuoji, arbevirulis tuoji viitässä på februarit. Tavalla. Det on johtajan säännö tudjumistelle tuotta tudju. Joo just. No paljon. Suona ja kaamassa kalmana päyttältä joo. No. Ne tälle on lähtön sista i försport. Det är sista. Joo, samoin pahtavasta tuo. No paljon, mutta ologiittu tälle maailmassa homma vähpäs muus. Väl tärkeä budun ja dan jo kätkä fast odesi vähpäs. Ja kiitos. Joo.